Tiedättekö millainen juttu minulle tapahtui? Minä olin jouluna menossa kummipoikoon kahtomaan tuonne Porriin. Sattu sampaan junan vaunuun, niin oikein aivan hullu mies, nimittäin Pietilän sulo. Se on niin hullu, siltä ei nimittäin jutut lopu. Niin, se on sulo joutunut ostamaan uudet silmälasit. No mie kysymään, että no rupesko näkymään? Aijat! Sulo murja siihen, että no mie menin saunan katolle, niin näkyy merikarviolle ja takasi! Voi helvetti! Voi helvetti!